Mun tämän päivän tekstini, oikeastaan sen aihe, on hyvin, hyvin haastava. Sillä kun mä annoin tällaisen aiheen Vesalle tuossa muutamia viikkoja sitten, täydellisyys Kristuksessa, mun täytyisi jotenkin onkia esiin sellaisesta sanakokonaisuudesta, josta Paavali kirjoittaa Kolossalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa ja siitä jakeet 21-29. Teillä, jolla on raamatut, niin voitte siitä sitten seurata. Hän puhuu kolossalaisille todella runsaasti näistä aiheista ja hän ottaa myöskin tällaisia ihmisläheisiä vertauksia ja sellaisia, joihin meidänkin on yhtä helppo samaistua kuin tuohon seurakuntaan pari vuosituhatta sitten. Teidätkin, jotka ennen olitte vieraantuneet ja mieleltänne hänen vihamiehiensä pahoissa teoissanne, hän on nyt sovittanut poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta, asettaakseen teidät pyhinä ja nuhteettomina ja moitteettomina eteensä. Ja pysähdyn ihan hetkeksi tähän. Jeesuksen tarkoitus on siis tehdä meistä hänen kaltaisiaan, koska vain hänessä itsessään voidaan löytää nämä elementit, pyhät ja nuhteettomat. Minusta, kun mä katson aamulla peiliin, en löydä pyhää enkä nuhteetonta. Enkä mä usko, että kukaan meistä täällä ajassa löytää itsestään sellaisia, jos rehellisesti ajattelee omaa elämäänsä, löytää sellaisia ominaisuuksia, joihin apostoli tässä viittaa. Ja kuitenkin se on selkeästi Jumalan tahto ja tarkoitus. Mutta mihin ajankohtaan tämä sitten sopii? Onko tarkoitus, että me täällä ajassa olisimme pyhiä ja nuhteettomia? Tai tulisiko meistä täällä ajassa pyhiä ja nuhteettomia? Mä uskallan epäillä sitä, mutta on aivan varmaa, että eräänä kohtana, eräänä hetkenä tulevaisuudessa, kun meidät on kaikki temmattu yhdessä, koottu tuon taivaan valtaistuimen eteen, jossa Jeesus esittelee pyhän ja nuhteettoman seurakuntansa, joka on sitä ennen pyhitetty hänen verellään. Siellä me vasta olemme pyhiä ja nuhteettomia, emme täällä ajassa, vaikka sekin on selkeästi Jumalan tahto ja tarkoitus. Jatketaan eteenpäin. Ja tässä hän viittaa seuraavissa jakeissa 23 eteenpäin. Miten se on mahdollista, että meistä voisi täällä ajassa kasvaa sellaisia, tai siis kohti tällaista pyhää ja nuhteettomuutta? Jos te vain pysytte uskossa ja siihen perustuneina ja siinä lujina horjahtamatta pois sen evankeliumin toivosta, jonka olette kuulleet, jota on julistettu kaikessa luomakunnassa taivaan alla ja jonka palvelijaksi minä, Paavali, olen tullut. Siis jo perusedellytys kasvaa, tulla edes pyhän ja nuhteettoman kaltaiseksi edellyttää, että me pysymme uskossa. Se on tämän päivän eräs suurimpia haasteita, pysyä uskossa. Sillä voitaisiin todeta, että sielunvihollisen kaikkein voimakkain tavoite tällä hetkellä on horjuttaa uskovat pois uskon tieltä. Se tuo meidän elämäämme kaikenlaisia erilaisia vaihtoehtoisia uskontomalleja. Se tuo meidän elämäämme erilaisia houkutuksia lähteä seuraamaan tätä ja tätä uskontomallia. Tuolla on aivan mahtava hieno opettaja, joka julistaa jotakin hieman toisenlaista tapaa kohdata Kristus ja saavuttaa iankaikkinen elämä. Siksi perusedellytys on se ainoa oikea usko, se, johon meidät on siinä uudesti syntymisen hetkellä kastettu Jumalan pyhässä hengessä, kun me sanoimme tahdon Kristukselle. Näin avioliittoa hieman siteeraten. Sitten toteaa seuraava jaesta 24 eteenpäin. Nyt minä iloitsen kärsiessäni teidän tähtenne.
Ja mitä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksista, niin sen minä täytän lihassani hänen ruumiinsa hyväksi, joka on seurakunta. Tässä Paavali asettaa aivan kuin Vesan vertauksessa tuossa koko seurakunnan yhteiseksi ruumiiksi. Ja tämä yhteinen ruumis on toimintakelpoinen vain siinä mittakaavassa, kun me olemme yhtä. Se on toimintakelvoton siinä mittakaavassa, jossa me emme toteuta, jossa meissä ei näy sitä Jumalan rakkautta, sitä, josta meidät tunnetaan hänen opetuslapsikseen. Tämä on paradoksi tämän päivän seurakunnissa, joissa olemme nähneet jo vuosikymmenien saatossa, vain viime vuosienkin saatossa, seurakuntien repeävän, hajoavan kahtia, joistakin mitättömän pienistä opillisista eroavaisuuksista johtuen, jonka mukaan joku on paremmin viisas jossain asiassa, mikä liittyy johonkin hengelliseen kasvuun, liittyy seurakunnan tempausoppiin ennen, jälkeen, keskellä vai ei ollenkaan ahdistuksen aikaa. Ja nämä tällaiset opilliset kiistat ovat jo nyt jakaneet seurakuntia erilaisiin lahkoihin ja lohkoihin. Aivan kuin Kalevi Lehtinen kerran sanoi hyvin osuvasti, että aivan kuin Kristuksella ei olisikaan yhtä ruumista, vaan monta heilaa. Jotenkin se kuvastaa sitä seurakuntien hajoamista ja tämä ilmiö lähestyttäessä lopun aikoja, se vain tiivistyy, voimistuu ja vain me, jotka kykenemme olemaan tässä rakkauden yhteydessä tähän ruumiiseen, horjumatta siitä pois mihinkään suuntaan, me voimme vain näkyä ulospäin sellaisena osittain pyhinä ja osittain nuhteettomina, ei siis vielä täydellisinä, vaan sellaisena kuitenkin, joka on Jumalan tahto. Hänen ruuminsa hyväksi, joka on seurakunta, jatkuu eteenpäin, jonka palvelijaksi minä olen tullut Jumalan armotalouden mukaan, joka minulle on annettu teitä varten täydellisesti julistaakseni Jumalan sanaa. Paavali haluaa todeta tässä myös viitteellisesti sen, että seurakunnassa ei ole yhtään ainoa ihmistä, ei yhtään ainoa epäkelpoa jäsentä, jolle Jumala ei olisi antanut jotakin armolahjaa. Usein me ajattelemme armolahjoista, että voi kun minä saisin sen ja sen ja sen, niin sitten tämä homma lähtisi käyntiin ja voisin olla kaikkein paras Jumalan palvelija, kun saisin vaikka tuon parantamisen armolahjan, jota tietysti kaikki haluaa. Jokainen meistä on jollain tavalla kipeä. Ja toinen haluaa voimatekojen armolahjoja ja niin edelleen. Kuitenkin Jumalan henki, joka meissä jokaisessa on, on vain oikeutettu ja vain valtuutettu jakamaan näitä lahjoja kullekin sen armotalouden mukaan, sen tarkoituksen mukaan, miten hän palvelee parhaiten tätä seurakuntakokonaisuutta. Armolahjat eivät ole sooloilua varten, vaan niiden tarkoitus on tehdä meidät pyhiksi ja nuhteettomaksi, jotta me voisimme seurakuntana ja kukin yksittäisinä kristityinä palvella parhaiten Jumalan tahtoa evankeliumin levittämisen hyväksi. Julistaakseni Jumalan sanan, sen salaisuuden, joka on ollut kätkettynä ikuisista ajoista jo polvesta polveen, mutta joka on nyt ilmoitettu hänen pyhillensä. Siis Paavali katseli taaksepäin sitä Tooraa, Tanakia, sitä vanhaa testamenttia, joka heillä oli käytössä. Ei heillä ollut tätä uutta testamenttia. Hän katseli niitä profetioita, joita hän oli tutkinut siihen asti sen elämänsä ajan, ja jotka hänelle todistivat ja viestittivät tulevasta Kristuksesta, Messiasta, joka poisottaa maailman synnin. Ja se on ollut salaisuus siihen mennessä, koska tuohon päivään saakka Kolkatalla
ihmiskunnalla juutalaisuuden oppien mukaan oli ajatuksena, että ihmiset kääntyessään juutalaisuuteen vastakohtavat Jumalan. Sen lain mukaan, joka oli annettu Mooseksen kautta. Aivan kuin laki sellaisenaan olisi se pyhittävä tekijä. Mutta sekään ei ollut heille täydellisesti onnistunut tapa, vaan he joutuivat jatkuvasti uhraamaan polttouhreja, ruokauhreja, teurasuhreja ja kerran vuodessa sitten tuon suuren sovintopäivän uhrin. Ja nyt Kristuksen täyttämä salaisuus nosti nämä kaikki toisarvoiseen asemaan ja ihminen ja Jumala saavuttavat, tai ihminen saavuttaa Jumalan hyväksynnän vain hyväksymällä tuon täydellisen sovitusuhrin, joka annettiin hänen puolestaan ja joka kattaa koko maailman synnit. Ja joille Jumala tahtoi tehdä tiettäväksi, kuinka suuri pakanain keskuudessa on tämä salaisuus, salaisuuden kirkkaus, Kristus teissä kirkkauden toivo. Nyt Paavalin teksti lähenee tätä loppuaan kohti tässä kolossalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa, jossa hän näkee seurakunnan tällaisena Kristuksen kirkastamana pyhien joukkona, joka yhä kirkkaammaksi tullessaan vähitellen kasvaa sellaiseksi Jumalan tahdon mukaiseksi, harmoniseksi, tasapainoiseksi joukossa, jossa heistä loistava Kristuksen rakkaus näkyy niin voimakkaasti ulos muihin ihmisiin, että he tavoittelevat sitä, mikä meissä näkyy. Ja häntä me julistamme neuvoen jokaista ihmistä ja opettaen jokaista ihmistä kaikella viisaudella asettaaksemme esiin jokaisen ihmisen täydellisenä Kristuksessa. Sitä varten minä vaivaan äänkin, taistelen hänen vaikutuksensa mukaan, joka minussa voimallisesti vaikuttaa. Siis Paavali ilmaisee Jumalan tahdon olevan, että erään kerran siellä taivaan kirkkaudessa olisi kokonaan täydellinen Kristuksen verellä pesty pyhien joukko, jossa ei olisi vaihteen varjoa eikä ryppyä eikä virhettä. On täysin selvää, että tällaiset ominaisuudet, tällaiset hyveet eivät näy meissä tällä ajassa. Ehkä teissä useissa huomattavasti enemmän, mutta itse ainakin totean valitettavasti, että en löydä itsestäni tällaisia aivan sellaisia taivaalliseen tarkoitukseen sopivia ihania ominaisuuksia. Me olemme suurimmaksi osaksi tällaisia lankeavia, heikkoja, huonoja, syntisiä, jotka mitä enemmän me tunnemme itseämme, havaitsemme itsessämme näitä kaikkia puutteita yhä enemmän ja enemmän ja toteamme, niin kuin Raamattuinen sanoo, että kuka voi pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista. Paavali huokaili näiden samojen asioiden kanssa usein, ja kuitenkin hänen tavoitteensa, kun hän kirjoittaa seurakunnille, kun hän kirjoitti tämän kolossalaiskirjeen, on kuitenkin, että tämän julistuksen ja Kristuskeskeisyyden tavoite on, että me kasvaisimme yhä enemmän ja enemmän tällaiseen ihanaan olomuotoon, josta meistä voisi näkyä todella ulospäin, että meissä on tuo kirkkauden toivo, Kristus näkyvissä. Hän kirjoitti tuossa jakeessa 21 ja 22, että me teidätkin, jotka ennen olitte vieraantuneet mieleltänne hänen vihamiehinsä pahoissa teoissanne, hän nyt on sovittanut poikansa lihan ruumissa kuoleman kautta ja asettaakseen teidät pyhinä ja nuhteettomina eteensä. Tämä kokonaisuus viittaa myös seurakunnan tempaukseen.
Se viittaa toki siihen, että meidän tavoitteemme tässä ajassa olisi todellakin tuo pyhä ja nuhteettomuus, mutta sellaiseksi me tuskin tulemme, mutta ei ole Jumalan tahdon vastaista pyrkiä siihen täydellisyyteen. Ja tämä täydellisyys voidaan saavuttaa ei niinkään tutkimalla itseämme ja voivottelemalla näistä asioista jatkuvasti, vaan se, että me ymmärrämme, että tämä meidän maallinen ruumiimme ei voi koskaan sitä saavuttaa, mutta mitä enemmän me luovutamme itseämme Jumalan pyhän hengen käyttöön, sitä paremmin nämä kaikki hienot asiat ja ominaisuudet näkyvät meissä. Jotenkin tämä Jumalan hengen vaikutus meissä, se on sellainen, mitä me kaikki toivomme, me rukoilemme sitä. Ja kuitenkin se on suurelta osin riippuvainen meidän omasta elämästämme. Se on riippuvainen siitä, olemmeko me aktiivisesti käytettävissä sen ja niihin tekoihin, joita Jumala on jo edeltä valmistanut. Se itsensä luovuttaminen Jumalan hengen käyttöön, se on se kaikkein suurin kynnyskysymys. Meillä ihmisillä tupaa olemaan taipumusta parannella tätä Jumalan työtä ja sivistää itse itseämme ja ajatella, että sitä kautta musta tulee niin kuin parempi ihminen, musta tulee parempi kristitty, kun mä alan käyttäytyä vähän paremmin. Alan rakastaa naapureita, jos se nyt ihan valavasti, niin ainakin siedän häntä. Ja kuitenkin nämä samat ominaisuudet, jotka meillä on jo tuhansia vuosia sitten Raamatusta esiin nostettu, ne ovat tänään sellaisia, joita saa pikemminkin suurennuslasin kanssa etsiä seurakunnista. Seurakunnat ovat koko lailla unohtaneet nämä tällaiset käyttäytymissäännöt ja lähteneet noudattamaan näitä itsetekoisia ja oma sivistäviä tekojaan, jotka eivät todellakaan ole johtamassa tähän, mitä Paavali tarkoitti ja mikä oli Jumalan hengen tarkoitus koko hänen Kristusruumiissaan. Apostoli kirjoitti toisessa korintolaiskirjassaan se jakeessa 18 seuraavasti. Me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, me muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Eli meidän katseemme tänäkin ehtoollispäivänä, sen pitäisi suuntautua siihen, mitä Jeesus teki meidän puolestamme, miten hän eli, miten hän toimi, vaikutti, mikä oli hänen suhteensa syntiseen ihmiskuntaan, joka hänen edessään oli. Kun me muistelemme, niin kuin meidän ehtoollissaarnassamme on, muistelemme häntä, hänen tekojaan, niin yhtä lailla me havaitsemme itsessämme, että me emme ikinä tuohon samaan kykene. Ja kuitenkin se on Jumalan tahto, että me muuttuisimme tuon saman kuvan, Kristuskuvan kaltaiseksi. Se on prosessi, joka on täsmälleen ottaen jatkuvaa kehitystä eteenpäin. Se ei ole kertaluonteinen suoritus, niin kuin oli hänen syntiensä sovittaminen Golgatalla, vaan meidän kasvamisemme Kristuksessa Jumalan hengen vaikutuksesta on jatkuvaa prosessia. Koskaan meistä ei tule täydellisiä, mutta tavoite on tulla täydellisiksi. Mitä enemmän me luovutamme omaa itseämme, itsekkyyttämme, omia pahoja tapojamme, tekojamme ja vaikka hyviäkin sellaisia, luovutamme pois ja kysymme, Herra, mikä on sinun tahtosi minun elämässäni? Mitä, Herra, haluat, että minä tekisin sinun hyväksesi? Joka aamu, kun me rukoilemme, yleensä meillä on tällainen pitkä lista asioita, joita me esitämme Herralle. Nyt on asiat tällä tavoin ja nuo asiat on tuolla tavoin. Ja nyt toivoisin, että nyt, ja rukoilen, että muutat nämä asiat nyt tällä ja tällä ja tällä tavoin. Ja sitten nimi alle. Ja kiitoksia, että näin tulee tapahtumaan. Kuinka usein me kysymme aivan toisella tavoin?
Herra, mitä minä voin tehdä tänään sinun hyväksesi, sinun valtakuntasi hyväksi? Kelle minä voin kertoa evankeliumin hyvää sanomaa? Kelle minä voin kertoa, että Herra, Jumala rakastaa sinua, Jeesus on kuollut sun puolestasi? Kelle me voimme mennä sanomaan, hyvä veli tai sisar, anna anteeksi, että olen rikkonut sinua vastaan? Uskon, että tällä osa-alueella varmasti löytyy parantamisen varaa itse kullakin. Jeesuksen viesti oli meille, oppikaa minusta. Se on todellakin vaikea koulu oppia hänestä. Se on jotenkin, se on niin suuri, valtava tuo haaste oppia tulemaan Kristuksen kaltaiseksi, että jo pelkästään tuo haasteen esillä pitäminen saa itse ihmisen tuntemaan itsensä hyvin mitättömäksi ja nöyräksi, niin kuin asian tietysti kuuluu ollakin. Kuitenkin se on Jeesuksen tahto meille, sinulle ja minulle. Oppikaa hänestä. Tulkaa hänen kaltaisekseen, joka ei katsonut saaliikseen olla Jumalan kaltainen, vaan alensi itsensä ihmisen kaltaiseksi. Hän tuli sieltä taivaan kirkkaudesta. Hän tuli jumaluudesta tänne ihmiseksi. Luoja tuli luotunsa kaltaiseksi, tietäen, että hän tulee syntiseen maailmaan. Hänen täytyy elää synnitön elämä, jotta hän voi lunastaa syntisen ihmiskunnan. Kaiken, mitä hän teki, kaikki tähtäsi tuohon samaan päämäärään, syntien sovitukseen, kertaluonteiseen tapahtumaan koko ihmiskunnan hyväksi. Miten me voisimme edes kukaan kuvitella oppivamme hänestä, hänen kaltaisekseen? Kuitenkin se on meille annettu esimerkki, johon me emme koskaan, jota me emme koskaan tavoita täydellisesti täällä ajassa, mutta jota kohden meidän tulee kilvoitella, niin kuin Paavali asian ilmaisi. Jotenkin tekisi mieleen toistaa asiaa, jota mä olen tässäkin salissa varmasti aikaisemmin, ehkä eilenkin jo toistanut. Jumalan henki, joka meissä vaikuttaa, joka siis toimii tämän päämäärän, tällaisen päämäärän hyväksi, joka meille on tässä ilmaistu ja myös tuossa kolossalaiskirjeessä, niin se on siis Jumalan tahto meissä, että me tulisimme tällaiseksi Kristuskirkkaudeksi. Ja Jumalan henki on paljon auliimpi antamaan meille ja toimimaan meidän hyväksemme, kuin me kristityt olemme halukkaita ottamaan häntä vastaan. Ainakin itselläni tuppaa tuon tuostakin tulemaan ajatus, että on tiettyjä asioita. Tämän haluan kuitenkin pitää itse hallinnassani. Tämä on se osa-alue, jota nyt en välttämättä haluaisi luovuttaa Jumalan käyttöön, koska koen, että pärjään sen kanssa itse parhaiten ja tiedän itse parhaiten, mitä minun tulisi tehdä. Me emme siis luota siihen, että Jumala tietää paremmin kuin me itse, mikä meille on hyväksi ja mikä on hyväksi sille ihmiskunnalle ja sille seurakunnalle, jonka hän on verellään pessyt ja lunastanut. Ja jonka tehtävä olisi viedä tätä maailman parasta sanomaa eteenpäin. Silloin me olemme jättäneet jonkin osa-alueen elämästämme Jumalan tahdon ulkopuolelle. Ei se tarkoita sitä, että se tekisi meistä pelastuskelvottomia tai uskosta osattomia, vaan Jumalan henki ei saa eikä pysty vaikuttamaan meissä. Hän ei pakota meitä tekemään yhtään mitään. Hän ei vaan voi toimia meidän kauttamme sillä tavoin kuin hän haluaisi toimia. Ja kun hänen tahtonsa on, että kaikki ihmiset tulisivat uskoon ja tulisivat tuntemaan totuuteen, niin tämä hänen tahtonsa ei voi toteutua siinä määrin, jos hänen seurakuntansa ei toimi hänen tahtonsa mukaisesti siinä kokonaisuutena, jonka sellaisen pitäisi olla.
Jumala on, tai Raamattu vertaa meitä ihmisiä, meidän tätä lihallista, syntistä olemustamme saviastiaan. Paavali kirjoitti Timoteukselle tästä sen toisessa kirjassa, toisessa luvussa jakeessa 20-21 seuraavasti. Suuressa talossa ei ole ainoastaan kultaa ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja saviastioita. Toiset ovat arvokkaaseen käyttöön, toiset halpaan. Mutta haluan huomata, että kuitenkin kaikki on Jumalan käyttöön tarkoitettu. Joko halpaan tai arvokkaaseen. Se riippuu vain siitä, missä mittakaavassa me olemme valmiit luovuttamaan elämäämme hänen käyttöönsä. Jos siis joku puhdistaa itsensä tuollaisesta, hän viittaa siis vääryydestä ja niin edelleen, niin hänestä tulee astia arvokkaaseen käyttöön. Pyhitetty, isännälleen hyödyllinen ja kaikkiin hyviin tekoihin valmis. Siis Jumala on valmis antamaan meille näitä, tai johdattamaan meidät tällaisiin hyviin tekoihin siinä mittakaavassa, kun me luovutamme sitä elämäämme hänelle. Kun tämä onneton saviastia, se on niin vaikeasti hiottava. Ainakin minun kohdallani tuntuu siltä, että tästä ei tule koskaan pyöriä eikä valmista eikä kiiltävää. Aina on joku kulma, jota Jumalan täytyy hioa vähitellen, ottaa pois, siistiä, tasotella, kunnes siitä tulee hieman sopivampi hänen käyttöönsä. Joskus jopa niin, että Jumalan täytyy särkeä koko tuo saviastia. Koota ne sirpaleet kokonaan uudelleen ja aloittaa tämä työ alusta. Ne on niitä elämän suuria kipukohtia, jossa useimmiten ihmiset ja me kristitytkin joudumme kysymään, että Jumala, missä sinä olit, kun kaikki tämä tapahtui? Tai sitten syyllistää itseänsä, mitä pahaa olen tehnyt, että tämä kohtasi minua. Kuitenkin tämä suuri savevalaja, hän on loppumattoman kärsivällinen, uskollinen ja hän rakastaa niitä pieniäkin siruja, joita hän taas kokoaa uudelleen ja uudelleen. Alkaa taas tämän muovailutyönsä hieman paremmista lähtökohdista kuin aikaisemmin. Ja tarkoitus on edelleenkin, jotta meistä tulisi täydellisiä täällä ajassa, täydellisiä ja isännälleen hyödyllisiä, hyvin tekoihin valmiita. Vaikka se ei kokonaisuudessaan toteutukaan, niin mitä enemmän savenvalaja saa käyttää omaa kättään meidän hiomisessamme, sen valmiimmaksi me tulemme, sen valmiimmaksi enemmän me ymmärrämme ja ymmärrämme sitä, miksi me olemme kristittyjä. Miksi meidän puolestamme on maksettu maailman kallein hinta, vuodatettu synnitön, viaton veri. Ja kun me tämän kokonaisuuden ymmärrämme, joka erikoisen hyvin näissä ehtoollistilaisuuksissa meille sanan kautta ilmaantuu, niin sen täydellisemmiksi me alamme vähitellen muuttua ja annamme tätä elämäämme sitä osa-aluetta, joka olemme pidättäneet itsellämme, annamme sitä yhä enemmän ja enemmän Jumalan käyttöön. Tämä uskon elämämme, se on jatkuvaa taistelua. Se on jatkuvaa taistelua Jumalan tahdon ja meidän lihamme ja sielun vihollisen, tämän epäpyhän allianssin välillä. Jumalan tahto on, että me muuttuisimme, muokkautuisimme hänen tahtonsa mukaiseksi. Meidän lihamme pistää hanttiin, minkä hiukankin ennättää. Paavali totesi tämän monasti, kun hän totesi, että sitä hyvää, mitä minä haluan tehdä, minä en tee, vaan se paha, mikä minussa asuu, tekee niitä pahoja tekoja. Ja monasti hän sitten totesi,
olevansa syntisistä suurin. Kuitenkin hänen viestinsä, Jumalan hengen välittämä viesti, on se, että tämä rakennusprosessi, se jatkuu jatkumistaan. Ja me olemme aina tietoisesti voittajan puolella, myös niissä heikoissa hetkissä, jossa Jumala näyttää olevan hyvin kaukana, jossa me emme saa ehkä rukousvastauksia, ainakaan sellaisia, joita toivomme, jossa meidän elämämme tuntuu kaatuvan, aivan kuin seinät kaatuisi päälle, eikä näy ulos pääsyä, eikä ovea, mistä poikahtaa ulos. Ja silloin, kun me edelleen jaksamme kuitenkin riippua tässä Kristustoivossa, pidämme hänen kädestään kiinni, ja hän on itse luvannut, että se käsi, joka on hänen kädessään, hän ei siitä koskaan luovu. Mutta tällaiset koettelemukset saattavat joskus nujertaa ihmisen niin perin juurin, että hänen jopa uskon elämänsäkin ja usko Kristukseen alkaa horjua. Uskon elämä ja Kristuksen sovitustyö meissä, hyvät ystävät, se ei ole riippuvainen elämän ulkoisista olosuhteista, eikä se ole riippuvainen siitä, mitä sinä tunnet tänään, tunnet huomenna, minkälaiset olosuhteet ulkoapäin painostavat sinua, kun sinä olet kerran sanonut ottavasi Kristuksen vastaan, niin hän on sitoutunut sinuun. Hän on asettanut sinun sisimpääsi asumaan osan jumaluutta. Pyhän henkensä hän on asettanut meidän sisimpäämme sineetiksi siihen hetkeen, sitä hetkeä varten, jossa hän tuntee omansa, kun hän tulee noutamaan seurakuntansa omansa pois tältä ajasta. Tästä Paavali kirjoitti Efesolaiskirjassa. Meidän elämämme, meidän uskon elämämme ei ole riippuvainen ulkoisista olosuhteista. Ne vaihtelee. Ei ole riippuvainen siitä, tunnenko minä sitä väkevästi. Uskonko minä nyt tänään enemmän ja huomenna vähemmän. Ei. Niillä ei ole mitään tekemistä toistensa kanssa. Niin kauan kuin me olemme Kristuksessa, me olemme pelastetut, lunastetut ja taivaskelpoisia. Sen sijaan tämä kaikki muu, ulkoiset olosuhteet liittyvät meidän hengelliseen kasvuumme. Joskus Jumalan täytyy rikkoa tuo saviastia ja aloittaa se muokkaustyö alusta, jotta se kokonaisuus lähtisi oikeista motiveista ja tavallaan puhtaalta pöydältä, jossa se vanha ihminen on luovuttanut ne sellaiset osa-alueet elämästään Jumalan käyttöön, joita hän on tähän saakka pitänyt itselleen omistuskelpoisena ja oikeutena. Siksi me joudumme joskus kiusauksiin, koettelemuksiin, kärsimyksiin. Joudumme kysymään, Herra, missä sinä olet? Missä sinä olit, kun tämä kaikki tapahtui? Ja mitä pahaa minä olen tehnyt, jotta nämä kaikki tapahtuu? Siitä ei ole kysymys ollenkaan, että kysymys olisi pelastusvarmuuden menettämisestä. Se on ankkuroitu Kristuksen sovitustyöhön. Mutta tämä meidän arkinen elämämme on, se on kuin vuoristorataa, välin jyrkempää, välin loivempaa, mutta milloinkaan se ei ole aivan tasapaksua ja tasapainosta. Jos se on jotain sellaista, että ei ole aina, ikinä ollut vastoinkäymisiä, voi sanoa, että mun elämässäni ei ole yhtään ainoa huolen häivää, ei ryppyä. Mun elämäni on täydellisen tasapainosta Kristus elämää, jossa on silloin joku vika. Silloin sielun vihollinen on jättänyt sinut rauhan. Et ole hänelle miksikään vaaraksi. Mutta sinä, ystävä, joka koet tätä elämän vaihteluvuutta ja tätä monimuotoista kiusausten ja epäonnistumisen ja onnistumisen vuorovaikutusta, niin sinä saatat olla sielun viholliselle vaaraksi, etenkin jos pidät esillä evankeliumin sanomaa. Etenkin jos pidät esillä sitä ainoaa pelastustietä, joka syntisen ihmisen voi johdattaa Kristuksen tuntemiseen.
evankeliumin levittäminen ei ole koskaan ollut mikään tällainen helppo tehtävä. Se ei ole koskaan sellainen, joka antaisi mainetta, joka antaisi ihmisille, sen levittäjälle, jotakin seppeleitä pään päälle täällä ajassa, josta hän tulisi maineikkaaksi, kuuluisaksi ja fiksuksi ja filmaattiseksi. Ei. Mitä enemmän me olemme Jumalan käytössä, mitä enemmän me levitämme evankeliumia, mitä enemmän meistä näkyisi ulospäin tuo Kristuksen toivo, sen voimakkaammin sielun vihollisen vaikutuksen alaiseksi me saatamme myös joutua. Ja kuitenkin Paavali toteaa, että kaikissa näissä tällaisissa kiusauksissa ja koettelemuksissa, niin hän on uskollinen ja on aina pitävä meistä huolta. Hän ei koskaan meitä hylkää, eikä koskaan meitä jätä. Ne kuuluvat siis tähän arkeen, ja ne kuitenkin samalla kasvattavat, muokkaavat sitä saviastia yhä paremmaksi ja paremmaksi Jumalan käyttövälineeksi. Nykyään tämä, niin kuin mainitsin, seurakunnissa nämä evankeliumin levittämisen, Jumalan tahdon ilmaisemisen ominaisuudet, ne alkavat näkyä yhä huonommin ja huonommin. Seurakunnat alkavat, jos eivät ne hajoa, jos eivät ne opillisista kiistoista jakaudu useampiin lahkoihin, ne alkavat kuitenkin unohtaa lähetysnäkyä. Ja se on tavattoman valitettavaa. Ne lähtevät sitoutumaan mieluummin rakentamaan hienoja kirkkosaleja itselleen, muodostamaan komiteoita ja komiteoiden komiteoita, ja sitten pohditaan ja komiteat miettivät sitten saavutuksia ja toteavat, että mitään ei ole tapahtunut. Eräs ystäväni, Evlutkylkon rovasti, kertoi minulle surullisen episodin juuri tällaisesta, sanoisinko, hyvää tarkoittavasta lopputuloksesta, joka oli kuitenkin nolla. Muodostettiin evankeliumin lähetyskomitea, ja siihen sitten kokoontuvat kaikki fiksut, kymmenet viispat ja papit miettimään, miten saataisiin evankelioitua tietty osa tätä maapalloa, tietty maa. Ja tämä komitea kokoontui kuukausitolkulla, piti istuntoja ja laati valtavan määrän asiakirjoja. Ja sitten lopultakin todettiin, että mitään ei ole tapahtunut, sinne ei kukaan halunnut lähteä sitä evankeliumia levittämään. Ja sitten loppukomitea oli se, että perustetaan vuoden kuluttua toinen komitea pohtimaan samaa asiaa. Siis ei näitä tällaisten byrokraattisten toimintojen toiminta ole mitenkään epätarkoituksenmukaista, mutta kun evankeliumin sanoman levittäminen ei suinkaan leviä tai se ei kuitenkaan toteudu sitä kautta, vaan evankeliumin sanoma on rakennettu meille jokaiselle sisäiseksi tällaiseksi tehtäväksi. Se on meidän jokaisen sisäinen ihmisemme on samaan aikaan myös pappi. Meillä on tämä yleinen Kristuksen evankeliumin levittämisen pappeusoikeus. Kukaan ei voi sanoa, että mulla ei ole annettu oikeutta levittää evankeliumia eikä kertoa Kristuksesta. Yksikään ihminen tässä maapallolla ei ole syntynyt ateistiksi. Tämä ateismi on, ja Jumalan kielto ja kaikki nämä asiat ovat muokkautuneet yhteiskunnan ja perheen toimenpiteistä. Eli Jumala ei ole koskaan synnyttänyt ja sallinut kenenkään ihmisen syntyä jo valmiiksi tähän maailmaan Jumalan kieltäjänä. Ja siksi tämä vastapaino myöskin jokaisen, jonka hän on verellään pessyt ja lunastanut lapsekseen, niin on myös oikeutettu pitämään esillä tätä samaa maailman parasta sanomaa, missä vietät iankaikkisuutesi. Ja sen suurempaa ja tärkeämpää sanomaa meillä ei ole, ei niin koskien juutalaisia veljeämme, siskoja, kuin omaisiamme ja rakkaitamme ja naapureitamme ja sukulaisemme ja työtovereitamme. Me kohtaamme heitä jatkuvasti päivittäin. Meillä he ovat aina edessämme ja meillä on todellakin etuoikeus pitää esillä näitä asioita.
ensimmäinen Johanneksen kirje, sen luvusta 3 ja jakeesta 2. Nyt me olemme Jumalan lapsia, eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Johannes kirjoitti jo tuolloin, että itse asiassa viitattiin tähän samaan asiaan. Se, että Jumalan lapsia me olemme, mutta minkälaisessa mittakaavassa ja minkälaisia Jumalan lapsia, me emme vielä kukaan niistä tiedä. Siksi, että tämä prosessi on käynnissä ja se on henkilökohtainen prosessi jokaisen kohdalla. Ja se on se luovuttamisen prosessi, oman elämän luovuttamisen prosessi. Ja mitä enemmän me kukin sitä henkilökohtaisesti annamme Jumalan käyttöön, sen kirkkaammaksi tuo kuva aikanaan muodostuu. Sitä jatkaa tästä vielä. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisekseen, kun hän ilmestyy. Sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Meillä on siis tietoisuus siitä, että se ylösnousemusruumis, jonka opetuslapset ja yli 500 veljeä näkivät ylösnousemuksen jälkeen pari vuosituhatta sitten, niin sellainen iankaikkinen olemus on meitä jokaista odottamassa. Siinä hetkenä, kun meidät täältä temmataan ylös tästä kuolevaisesta majastamme ja me saamme pukeutua siihen taivaalliseen kirkkauden majaan. Vasta silloin me olemme täydellisiä Kristuksessa. Vasta silloin tuo Jumalan antama oikeus, tavoite voi toteutua, kun me saamme katsella häntä samanlaisissa olosuhteissa, saman näköisinä kuin hän itsekin oli tuon ylösnousemuksen, ennen ylösnousemusta. Voiko Jumalan lapsella olla suurempaa lupausta kuin tämä Kristus teissä kirkkauden toivo? Saanko se, ystävät kalliit, meitä nyt viestittää tämän ehtoollispöydän välityksellä myöskin, että kun me muistelemme häntä, me muistelemme häntä kirkastettuna, ylösnouseena, vapahtajana, joka samaistaa itsensä niin täydellisesti kaikkeen, mitä täällä ajassa hänen seurakuntaruumiilleen tapahtuu. Että kaikki, mitä siellä todellakin koskee sekä hyvässä että pahassa, liikuttaa suoraan myös häntä. Kun meitä kohtaa inhimillinen kiusaus, kun meitä kohtaa koettelemukset, on aina hyvä muistaa tämä, että hän ei koskaan meitä jätä. Hän on luvannut pitää omistaan huolen ja siihen me saamme ankkuroida myös uskomme, toivomme tänäkin päivänä. Jumala teitä runsaasti siunatkoon. Kiitoksia.